Vuosi oli 2021. Virus oli ravisuttanut koko maailmaa jo melkein vuoden, ja jokaisen oppilaan täytyy käydä koulua kotoa käsin. Mutta onneksemme, meidän nuoret opiskelijat ahkeroivat joka päivä. Paitsi tämä laiskapaska tässä. Hyi hemmetti. Tää tässä aika lailla kuvastaa mun koko etäkoulua. Et oli vaan tämmönen likainen, säälittävä ihmisperse. Ja se oli ihanaa. Ei oo parempaa tunnetta kuin se, että sun biologian opettaja selostaa jotain turhan päivästä, kun ite vaan chillaa omassa tuolissa puolialastumana. Eikä mikään voi pilata tätä. No niin, luokka, pistäkää kaikki kamerat ja mikit päälle. Voi vit! Jaa, mä tiedän, että jokaisella ei varmaan ollut samanlainen kokemus kuin mulla, koska ite ainakin pidin lockdownista ja etäkoulusta. Mut aika moni valitti, ettei pääse mihinkään ja ei näe kavereita kasvatusten. Eikä oikein voi tehdä mitään, kun on koko ajan vaan kotona. Onneksi mä ja mun friendit oltiin Discordissa ja omissa miiteissä aika paljon. Että ainakin pystyi puhumaan muille, ettei tuu ihan hulluks. Mut silloin mulle tuli aikamoinen aha-elämys. Siitä, että minkälainen kotirotta mä oon. Koska mun elämä ei muuttunut paskaakaan koko epidemian aikana. Tää on kivaa. Mä pidän tästä. Sitten se ei niin vapaa-aika meni sitten siihen etäkouluun, joka oli vittu mun 9-luokan parasta aikaa. Ja mun koko päivän rutiini oli, että herää 5 minuuttia ennen kuin tunti alkoi, ja nukuu yleensä se eka tunnin kokonaan, koska kuka vittu vaan nousee sängystä ylös 8 aamulla, et voi mennä tuijottaa läppäriinsä. Toinen tunti meni siihen, mä saisin mun fätäsin ylös sängystä, et mä voi keittää kahvit ja tehdä jotain safkaa itselleni. Ja loppupäivä meni sitten pelaamiseen samalla kun oli tunnilla. Se oli kyllä kulta-aikaa. Mä muistan kun me oltiin vaan Minecraftissa ja pelattiin Bedwarsia kavereittakaan, kun piti olla jotain esityksiä. Vittu mä oon, tule sano! Tule meidän saarella! Lopettakaa pallien näppäilysä keskellä ja tulkaa auttaa! Jesse, kuuntelitko sinä yhtään mitä minä sanoin? Oi vittu tapailla. siis totta kai mä kuuntelin, mitä sä oikein luulet? Aha. No, mikä on vastaus kysymykseen? 12. Tässä kysyttiin, miksi lämpö vaihtelee päivien aikana ja vuosien aikana kylmästä kuumaksi? 15. Ja PTV, jos et tiedä miten Bedwarsia pelataan, niin sitä voi pelaa soolona, duossa, triossa ja kuotsissa. Sulla on oma saari, jossa on kulta- ja rautageneraattori ja sänky. Sun täytyy suojella omaa sänkyä muilta pelaajilta kaikilla blokeilla, mitä sä voit ostaa itemshopista kullalla ja raudalla. Sängyn suojelu on just se pelin pointti, koska se avulla voi respawnata, ja jos se ei voi respawnata, niin se on aika lailla game over. Paitsi jos sä oot joku Technoblade, joka putsaa koko mapin tyhjäksi vaan nyrkillä. Silloin kun ite pelasit Rio kaverettakaan, niin meillä oli aina sama plääni. Yksi meni keskelle ja minisaareille, hakee emeraldia ja timanttia. Sitten toinen meistä meni yleensä vaan ahdistelemaan toisia pelaajia. Ja kolmas sitten jäi saarelle vahtiin, joka oli yleensä minä, koska on ihan paska pelaa. Tää on ihan hanurista. Mulla menee mun storit vähän sivuraiteelle. Mitä video aiheessa oli? Ei kun niin etäkoulu. Sen ansiosta mä pääsin Ruotsista läpi. Ja mä oon ihan 100% varma, etten olisi päässyt, jos mä en olisi huijannut siinä vikaskokeessa. Mä sain 9,5. Yeah. Mut silti tuli vitonen torkkari, niin sen takia mietin, että mikä olisi tullut, jos mä en olisi huijannut. Ja älkää yhtään alkako ole sille, mutta ei ihan kokeessa saa huijata, koska se on väärin. Jokainen, jolla oli koe etäkoulun aikana, huijas. Ja jos sä et huijannut, niin mitä vittu sä teit? Se oli vaan niin helppoa, kun opettajat aina sanoi, ei saa sitten katsoa kirjasta. Joo joo, ei tietenkään. Tai sinne sanoi, että ei saa avata toista välilehteä kokeen aikana, ja jos aukaisee, niin me huomataan ja annetaan hylätty. Niin, koska me ei tietenkään voida katsoa vastauksia meidän kännykästä, tai just kirjasta tai vihosta. Ja mä tiedän, ne opettajat ties, että kaikki huijas, mutta ei niitä varmaan kiinnostanut. Ei niillä makseta tarpeeksi kiinnostuksesta. Opettajista puheen ollen, ne kyllä osas hummansa tosi hyvin, vaikka oli tosi epänormaali tilanne koko maailmassa. Ja mad respect siitä, että he jakso meitä vaikeina aikoina, eikä heillä ollut mitään kunnon ohjeita tähän, että mitä pitää tehdä. Joten vähän paha mieli siitä, ettei itse paljon panostanut, vaikka he kyllä panosti. Ehkä kaikki, mutta suuri osa. Jopa etäkoulukin jälkeen sanoi aina, että täytyy pitää maskia ja pestä kädet,
ihan vaan meidän ja kaikkien muidenkin hyvinvoinnin tähden. Meillä tosiaan on paras koulutus koko maailmassa. Hei, kiitin kun katsoit, muista tykätä ja tilata ja kommentoida ja vittu käyttää sitä kelloa. Ai saakeli. Mulla ei oikein tässä mitään muuta tässä lopussa. Mä ajattelin vaan tehdä tämmöseen nopeet. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Heippa.